Mitä päivää? No se on muistuttaa. Älä muistuta. Hyvä se tähän. Ole ilme. Olen positiivinen. Hyvää päivää. Me ollaan Intervestin juontajat. No sylki. Se on sylki. Mä voin puhua jostain. Sä puhuit jostain syystä. Eiku, no jatketaan heti. Studiossa on erittäin nopea gigabiti laajakaista, koska korkealaatuinen patkaamaton stream, eli äänivirta, podcast screen selinnettä. Sinne meni tausta. No ei sitä puhu. Eli tämä on nyt meidän long sun. Ai ja se olikin mun. Joo. Hyvää päivää. Me ollaan Intervestin juontajat. Taas on sylki saatana. On sulla se syljen kanssa ongelmia, jossa me käytetään vain parhaimpia kaapeleita ja kiinnosti. Se on hieno Windows, akku on loppu. Se on Täytyy hakea laturi. Ilkeä tyyppi. Hyvää päivää. 2008 ja toimii Econotan Groupin alaisuudessa. Mutta nyt itse asiaan. Tässä näet seinän. Tässä näet seinän, joka on vihreä. Motivaatio. Motivaatio on no. No, he. Hyvää päivää. Me ollaan Intervestin juontajat. Ei taas. Sylkeä on suussa, on se jännä.